Heippa Tiralla ja terveisiä täältä sairastuvalta. Minun äiti keitti tätä mehu viinimarjoista ja mustikoista ja mansikoista ja mitähän kaikkea marjoja lie laittanutkin. Tämä mehu tullekin nyt oikein tarpeeseen. No, kyllä tää tästä. Tää huisku häntä auttaa minua toipumaan nopeammin. Joo, eli tosiaankin, niin mie on nyt kippee, niin valitettavasti en sen takia jaksa kuvata enkä editoida tämän pitempää videota tällä kertaa. Pitää tässä nyt vaan levätä ja kerätä voimia. Mutta mie yritän ensi viikolla kuvata semmosen pitemmän videon. Ja jos kaikki menee putkeen, niin julkaisen sen sitten tiistaina. Kiitos kun ymmärrät. Tavataan seuraavassa videossa. Moikka!